se on ihan hyvä, että nämä pysyy silleen koskemattomina. Mun mielestä täällä ei tarvitsisi ihmisten hirveästi kiipeillä ja mennä. Et antaa tän vaan olla. Niin kuin hetki sitten oltiin siellä metsässä, joka on jumalattoman korkea ja tiheä, ja sitten tässä niin kuin periaatteessa pitäisi olla niin kuin samanlaista. Ehkä niin kuin lähinnä ärsyttää se, että mä oon kädetön siinä tekemään niitä valintoja kuluttajana.